Plantera. Okei, moikka vaan YouTube. Tänään mä näytän teille, miten hakataan Terrariassa Plantera-niminen bossi. Haluatko nähdä? No niin, aloitetaan. Eli sun pitää eka tuhota tuolla pinkki random kanssa, mikä puhuu. Puhuuko se? Ei se puhu. Se tanssii. Se tanssii. No niin, missä Sä se on? Planteran. Se on sieltä se tuleekin. Okei, eli siis sun pitää vaan mennä ekanakin paikalle, missä on Plantera, sit sä vaan hakkaat sitä. Paras tapa liikkua koko ajan. Ja Frostwitchera. Ei. Ota se rageaa sit sulle. Sitten kun... Sillä on puolet sieltä siellä, niin se rageaa sulle. Noniin. Nyt se rages. Nyt se on nopeampi ja tekee enemmän damagea. Ja teidän ei kannata viedä sitten Planteraa pois viidokosta, sitten se rakee tosi kovasti. Sitten tekee tosi paljon damagea. Niin. Saa helposti menee nää Planterat. No niin, ja sit siitä saa aina tommosen templekeen, millä voi avata jungletemppelin. Okei. Ja mitäs muuta sai? No. Täällä tuli kaikkea tämmöstä turhaa flower. 64 damage. No ei mikään hyvä. Okei, tää oli tässä sitten. Moikka YouTube!